Tervetuloa Tekoälyn taikaa videosarjan kolmanteen osaan. Tällä kertaa ihmettelemme sitä, miten hermoverkko matkii ihmisen aivojen toimintaa. Aivoissa on noin 100 miljardia hermosolua, eli neuronia. Ne kytkeytyvät toisiinsa mutkikkaana verkostona, jossa on jopa noin 1500 biljoonaa neuronien välistä kytkentää. Neuronien välillä kulkee viestejä sähköisten ja kemiallisten hermoimpulssien muodossa. Ajatuksemme, tunteemme ja tietoisuutemme muodostuvat aivojen monimutkaisessa hermoverkossa. Emme vielä ymmärrä kaikkea, mitä aivoissa tapahtuu, mutta yli 100 vuoden tarmokas tutkimustyö on kyllä tuonut valtavasti tietoa niistä. Tutustutaan ensin yksittäiseen neuroniin. Niitä on aivoissamme monenlaisia, esimerkiksi ruusumaisia ja piikikkäitä ja monia muitakin. Neuronissa on monia rakenneosia. Solukeskus, joka sisältää tuman, tuojahaarakkeita eli dendriittejä, joita pitkin solukeskukseen saapuu sähköisiä tai kemiallisia viestejä. Pitkä viejähaarake eli aksoni, joka jakautuu useisiin päihin. Se kuljettaa viestejä poispäin solukeskuksesta. Kun neuronilla on normimeininki, eli ei mitään erityistä meneillään, solukeskus lähettää viejähaaraketta pitkin sähköisiä sykäyksiä vain harvakseltaan. Jos tuojahaarakkeiden kautta saapuva viestitys antaa aihetta, solukeskus rupeaa lähettämään sykäyksiä tiuhemmin. Mutta mistä nuo viestit tulevat soluun ja mihin ne menevät? Neuronimme tuojahaarakkeisiin yhdistyy muiden hermosolujen viejähaarakkeita. Niistä viestit tulevat sisään. Tuoja- ja viejähaarakkeiden kosketuskohtaa kutsutaan synapsiksi. Synapsin yli viesti kulkee kemiallisessa muodossa välittäjäaineiden avulla. Hermosolu osaa tulkita kustakin tuojahaarakkeesta sisään tulevan viestin erikseen joko kiihdyttäväksi tai lamaavaksi. Solusta ulos lähtevä viesti päätyy vastaavasti syötteeksi muihin neuroneihin synapsien kautta. Oppiminen ja muistojen tallentuminen on itse asiassa neuronien solukeskuksissa tapahtuvan syötteiden tulkinnan muokkautumista. Videosarjan osissa 1 ja 2 tutkailimme laskennallisia neuroneita. Niissä kertolaskunupit säätävät sitä, kuinka voimakas on tietystä toisesta neuronista tulevan viestin voimakkuus. Miinusmerkkinen kertolaskunuppi tarkoittaa lamaavaa vaikutusta ja plusmerkkinen kiihdyttävää. Yhteenlaskun liukuri toimii kynnyksenä, joka kertolaskunupeista tulevien lukujen summan on ylitettävä, jotta laskennallinen solukeskus päättää riehaantua hälyttämään. Pakkasen poisto huolehtii, että neuroni pysyy normitasolla, mikäli sisään tuleva viestitys on pienimuotoista. Laskennallinen neuroni matkii muuten hermosolua ihan hyvin, mutta pakkasen poisto on ongelmallinen. Sille kun syöttää 1000, niin uloskin tulee 1000. Jos se saa sisäänsä miljardin, se myös palauttaa miljardin. Eli laskennallisesta neuronista pakkasen poiston läpi tuleva viesti voi olla miten suuri hyvänsä. Oikealla hermosolulla puolestaan on rajallinen viestintäteho. Saamme aivojen toimintaa paremmin vastaavan laskennallisen neuronin, kun korvaamme pakkasen poiston funktiolla nimeltä sigmoidi. No jaa, mutta mikä se sellainen funktio oikein on? Funktiohan on matematiikan peruskauraa. Sitä voi ajatella sääntönä, joka saa syötteeksi luvun ja sen perusteella tuottaa tulokseksi uuden luvun. Ja sääntö annetaan usein matemaattisen kaavan muodossa. Funktioiden maailmaan voi tutustua Samun pirullisen tietovisan avulla. Laitan videolinkin tähän ruutuun ja myös tuonne alle selostukseen. Tietovisan bonuskysymyksessä esiintyykin tuttu pakkasen poisto. Seuraavaksi katsomme pakkasen poiston korvaavaa sigmoidifunktiota tarkemmin. Sigmoidin kaava sisältää eksponenttifunktion. Näyttääkö hankalalta?
No piirretään sigmoidin kuvaaja, niin näemme miten se käyttäytyy. Lasketaan sigmoidin arvo syötteelle -4. Saamme 0,018 ja myös syötteille -5 ja -6 saamme lähellä nollaa olevan luvun. Entäs positiiviset luvut? Syötteille 6 saamme 0,9975 eli melkein ykkösen. Samoin luvulla 4 ja 5 päädymme lähelle ykköstä. Mitä tapahtuu nollassa? Sigmoidin arvo nollassa on puolikas. Sigmoidin kuvaaja kulkee vasemmalla lähellä nollaa ja oikealla lähellä ykköstä. X-akselin keskellä, eli nollan tietämillä, sigmoidi ottaa pehmeän askeleen nollan läheltä kohti ykköstä. Mitä suuremman luvun sigmoidi saa syötteenä, sitä lähempänä sen tuloste on ykköstä. Miinusääretöntä lähestyvät syötteet taas tuottavat aina vain tarkemmin nollan. Hermosolun kannalta nolla tarkoittaa perusmeininkiä ja ykkönen hirmuista impulssitykitystä. Sigmoidi tarjoaa meille 2 etua verrattuna pakkasen poistoon. Ensinnäkin sigmoidi mallintaa oikean hermosolun rajallista viestintätehoa niin, että se ei ikinä tulosta ykköstä suurempaa lukua. Tuota ominaisuutta hyödynnämme tämän videon lopussa, oppimalla erottamaan tammikuun heinäkuusta pelkästään 1 neuronin sähköaivoilla. Toisekseen sigmoidi on jatkuvasti derivoituva funktio. Siitä on iloa videosarjan seuraavissa osissa, joissa hermoverkko oppii tehokkaasti derivaatan avulla. Ensimmäisellä videolla rakentamamme 2 laskennallisen neuronin sähköaivot onnistuivat erottamaan tammikuun heinäkuusta. Esimerkiksi 8. heinäkuuta 2019 kumpulassa keskilämpötila oli 15 astetta. Syötämme vasempaan laskennalliseen hermosoluun luvun 15. Ykkösellä kertominen ei muuta mihinkään. Yhteenlaskuliukuri vähentää 6, silloin saadaan 9. Pakkasen poisto ei muuttanut. Miinuspuolikkaalla kerrotaan tulee -4,5. Yhteenlaskuliukuri lisää 1, jolloin on -3,5. Ja siitähän sitten pakkasen poisto tekee 0. Lopputuloksena on 0, joka oli heinäkuun koodinumero. Kuten ykkösvideolla näimme, tämä 2 neuronin viritys antaa kaikille alle 6 asteen lämpötiloille 1 ja yli 8 asteen lämpötiloille 0. Näin se onnistuu merkitsemään tammikuun päivät 1 ja heinäkuun päivät 0. Tehdäänpä sama sigmoidia ja vain 1 laskennallista neuronia käyttämällä. Asetan kertolaskunuppiin -1 ja yhteenlaskuliukuriin 7. Pakkasen poiston sijaan neuronin tuloste kulkee sigmoidin läpi. Mitenkäs se 8. heinäkuuta 2019 nyt luokitellaan? Laitetaan 15 sisään neuroniin. -1 kertominen antaa -15, johon lisätään 7 ja saadaan -8. Lasketaan, mitä antaa sigmoidi syötteelle -8. Saadaan 0,00034. Joka pyöristyy nollaan, eli heinäkuuhun. Entäs tammikuu? 17.1.2019
Kumpulassa keskilämpötila oli -5 astetta. Kertolaskunupin jälkeen meillä on 5, ja yhteenlaskuliukurin läpi mennessään viitoset tulee 12. Syötetään sigmoidiin 12, ja saadaan... Se pyöristyy ykköseen, kuten haluttiinkin. Voit itse testata laskemalla, että kaikki yli 7 asteen syötteet antavat tuloksen 0 ja puolikkaan välistä, ja ne pyöristyvät oikein 0 eli heinäkuuhun. Samoin 7 pienemmille lämpötilasyötteille tulee aina tulokseksi puolikasta aidosti suurempi, mutta ykköstä pienempi luku, joka siis pyöristyy tammikuun koodilukuun 1. Näin saamme luokiteltua 1 laskennallisella neuronilla tammi- ja heinäkuun päivät. Ja tähän väliin aivopähkinä. Jos antaisimmekin tammikuulle koodiluvuksi 0 ja heinäkuulle 1, miten meidän pitäisi muuttaa kertolaskunupin ja yhteenlaskuliukurin säätöjä? Eli mitä -1 paikalle ja mitä 7? Laita ehdotuksesi tuonne alle videon kommentteihin. Sen verran sanon vielä pakkasen poistosta, että kyllä se on ihan hyödyllinen kapistus, vaikka korvasimmekin sen sigmoidilla. Pakkasen poiston etuna on sen yksinkertaisuus, eli laskemisen helppous. Todella suurissa hermoverkkomalleissa pakkasen poisto pääsee sen takia taas arvoonsa. Mutta seuraavissa tekoälyn taikaa videoissa käytämme sigmoidia. Huomaa, että 3 ensimmäisellä videolla, tämä mukaan luettuna, laitoimme omin käsin säädöt laskennallisten neuroneiden kertolaskunuppeihin ja yhteenlaskuliukureihin. Videosarjan seuraavissa osissa hyppäämme viimeinkin todelliseen tekoälyn taikaan ja päästämme sähköaivot oppimaan itsenäisesti. Siinä hommassa tarvitaan paitsi sigmoidia myös sakkofunktiota, jonka pienimmän arvon etsimme derivaatan avulla. Jos mieleesi tuli kysymyksiä, tai jos sinulla on ehdotuksia siitä, millaisia tekoälyaiheita haluaisit minun käsittelevän, kirjoita niitä tuonne alle kommentteihin. Nähdään ensi kerralla. Moro! Ja muista ottaa pitkä matikka lukiossa.